Oikein paljon tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Tänään meillä on vieraana roolittaja ja näyttelijäkoordinaattori Veera Lappalainen. Tervetuloa. Terve, terve, kiitos. Hei, menikö tämä titteli ihan oikein kaksi? Meni ihan oikein, kyllä. Mahtavaa. Näitä hommia teen. Alku hyvä. Hei, mitä sul kuuluu niin kuin itse asiassa juuri nyt tällä hetkellä? Ai mitä mulle kuuluu? No kiitos, ihan hyvää. Tässä on töitä, on kovasti ja se on hauskaa. No se on pääasia. Hei, lähdetään kaivelemaan näitä kyssäreitä vähän tästä näin. Mikäli mä oon nyt ihan täysin ymmärtänyt oikein, niin sä työskentelet salkkareiden parissa, mitä tulee roolituksiin. Miten periaatteessa tämä yhteistyö tai teidän niin kuin tiet kohtas? Mun ja salkkareiden? Mä oon alun perin tullut salkkareihin siis harjoitteluun, että on tullut opiskelin audiovisuaalista tuottamista ja sitten päädyin salkkareihin harjoitteluun. Mä tein Frematelle eka vähän muuta ja sitten päädyin tänne. Ja sitten harjoittelun päätteeksi sain töitä ja sitten mä oon tehnyt täällä ensin tein muutamia vuosia vähän eri hommia ja sitten siirryin tekemään noita avustajahommia tai avustajaroolittelin ja nyt sitten pääsin tänne ihan roolituspuolelle kunnolla sitten. Mitä niin kuin silleen sun omin sanoin tarkalleen ottanut, että sun ammatti pitää sisällään? Hyvä kysymys. Monipuolisesti aika paljon kaikkea. Mulla on henkilökohtaisesti mä tykkään hirveästi esimerkiksi koekuvaustilanteista. Ne on musta tosi ihania, varsinkin silloin, kun saa tavallaan sen ehdokkaan, että se lähtee sujumaan se homma. Ja hyvin paljon kartoitan erilaisia rooleja. Etsin jo valmiiksi. Mulla on sellaisia arkistoja, mihin mä laitan sellaisia, että jos nyt johonkin toiseen rooliin ei ollutkaan ehkä ihan osuva, niin sitten talteen kuitenkin myöhempään varten. Tosiaan sä oot mukana koekuvauksissa sun duunin kautta, mitä tulee niin just esimerkiksi salkkareihin. Kyllä. Niin mihin asioihin roolittaja kiinnittää huomiota ja miten käytännössä ne koekuvaukset toimii? No siis varmaan riippuu myös jonkun verran roolittajasta, että mitä tavallaan etsii tai mikä edellä menee siihen tilanteeseen. Mutta mä henkilökohtaisesti kyllä aina se läsnäolo on sellainen, mihin mä kiinnitän huomiota. Ja tavallaan se, että vaikka jännittäisi, niin se ei haittaa yhtään mitään, mutta tavallaan miten sä pystyt voittamaan sen oman jännityksesi, niin se on semmoinen asia, mihin jota kyllä kiinnittää huomiota. Ja tavallaan semmoinen, että jokaisella on kuitenkin vähän oma tyyli tehdä, niin sellaisesta, että ei tarvitse kopioida mitään, tulee ihan omana ittenä ja reippaalla asenteella, niin se on usein se kaikista tärkein asia. Ja miten se etenee sit itsessään, niin mä en nyt voi kaikkea sulle paljastaa, mutta yleensä mä lähetän aina tekstin valmiiksi, joka pitää sitten opetella. Ja sitten me käydään eka ihan harjoitellaan sitä tekstiä ja sitten kuvaillaan muutaman kerran vähän eri tavalla ja eri kuvakoossa. Ja sitten tehdään vähän improa ja sitten semmoinen esittelyvideo, missä tämä paikalle tullut näyttelijä saa sitten kertoa vapaamuotoisesti itsestään ja sitten otetaan vähän kuvia. Joo. Sä oot ollut näissä tilanteissa luultavasti todella paljon, niin onko sulla tullut ikinä semmoista niin kuin vastaa, että niin kuin, tunnistatko sä hyvän tai niin kuin tämmöisen lupaavan näyttelijän koekuvauksista? No mä toivon tunnistavani ja kyllä siis sen, ja kyllä itse asiassa kyllä sen aika nopea huomaa sitten, että nyt on niin kuin, toi tulee kyllä nyt. Kyllä palolla ja sydämestä tuo. Joo. Ja se hyvä voi tarkoittaa ihan monenlaista asiaa. Se ei tarkoita sitä, että sulla on vaikka 20 vuoden kokemus niin kun näyttelijän työstä. Se voi olla ihan silleen, että se on vaan sulle hyvin luontaista. Kyllä. Joo. Sen näkyy. No tuosta just puhuttiin tuosta kokemuksesta, tai sä mainitsit asiasta, niin yleisesti kuinka tärkeää on niin kuin aiempi näyttelijäkokemus, jos nyt kuvitellaan, että hakee paikkaa tämmöisestä Suomen niin kuin suuremmasta niin kuin TV-draamasarjasta, kun Salatut elämät, niin onko siinä näyttelijäkokemuksella niin kuin väliä juuri? No se vähän riippuu tietysti myös haettavasta roolista, että jos puhutaan näistä isoimmista rooleista, niin totta kai, mutta se ei ole mikään meillä täysin välttämättömyys, että tavallaan jos on niin kuin, niin, no se riippuu tosi paljon siitä roolista, mutta tavallaan se, että meillä on myös paljon sellaisia, jotka on tehnyt, että ei tavallaan ole esimerkiksi vaikka koulutusta, mutta on sitten tehnyt jotain muuta ennakkoa, teatteritausta ja muuta tällaista, niin se on tietysti, se ei ole mikään välttämättömyys, mutta että tietysti on niin kuin, tai edellytys välttämättä, mutta joo, kyllä. On toivottavaa toki, että on kokemusta tausta. Niinpä, nimenomaan. Hei, sä oot tosiaan nyt salkkareiden remmissä roolittajana, mutta onko sulla jotain niin kuin sun työhön liittyviä unelmia vielä, mitä sä haluisit niin kuin täyttää, vai onko niin kuin
tämä on niin kuin hyvä olla tässä ja nyt, vai onko vielä jotain semmoista, niin kuin, mitä haluaisi? Ihana kysymys. Mä en ole oikeastaan ajatellut tätä asiaa kauheasti. No mä tykkään ihan hirveästi mun työstä. Täällä on ihana olla ja meillä on tosi kiva työyhteisö. Mm. Täällä mun työ on hyvin monipuolista. Siinä saa haastaa niin kuin itseänsä myös ja se on ihanan tavallaan, täytyy itsekin olla hyvin läsnä ja se antaa paljon. No ehkä tietysti sitten täällä nyt on saanut aika paljon kaikennäköistä. Mä sanon niin, että tällä hetkellä tämä on tosi hyvä näin. Olen tyytyväinen tähän. Se on tärkein juttu. Hei, miten itse asiassa, millainen on roolittajan työviikko? Onko se 8-4, onko se joka päivä? Mitä sä pystyt tai osaat kertoa? No hyvin pitkälti määräytyy myös niiden koekuvausten mukaan. Tietysti toki, että jos mulla on vaikka ajatellaan, että on vaikka tiistaista perjantaihin joka päivä koekuvauksia, niin sitten se myös rytmitään sitä omaa aikataulua niin sen mukaan, että miten mulla on niitä koekuvauksia. Että jos niitä on vaikka, että aamulla eka tulee 9.30 ja vika tulee vaikka 17.30, niin sitten mä oon sen mukaan töissä. Ja mullahan toki mä teen tässä, kun teen myös noita näyttelykoordinaattorihommia ja esimerkiksi infoon kaikki meidän vierailevat näyttelijät seuraavan viikon aikataulusta ja muuta tällaista, niin hyvin, hyvin vaihtelevasti on aikataulut, mutta se on myös kiva. On erittäin monipuoliset viikot. Niin. Niinpä. Ei ainakaan käy aika pitkäksi. No nimenomaan juuri näin. Hei, kuinka paljon tämä maailmanlaajuinen koronatilanne on vaikeuttanut sun duuneista? Se on vaikeuttanut kaikkien duuneen, mutta niin kuin nimenomaan kun puhutaan tällaisesta, että haetaan uusia näyttelijöitä tai jotain, niin miten se näkyy? No siis onhan se tuonut todellakin omat haasteensa tähän meidänkin työhön ja mun työhön. Tietysti varsinkin noiden koekuvasten järjestämisen kanssa niin on saanut olla tosi varovainen. Hirveästi on myös tullut sitä, että joku on sairastanut, tullut peruutuksia, jolloin on pitänyt siitä aikatauluttaa tavallaan kaikki uudestaan. Ja sitten se on vaikuttanut myös niihin vastanäyttelijän koekuvauksiin. Että on se tuonut kyllä haastetta, mutta ollaan selvitty ja pystytty tekemään, niin se on pääasia. Nimenomaan, se on juuri tärkeää näin. Kaikki aina turvallisuusasiat huomioiden. Niin. Nimenomaan, juuri näin. Hei, millainen on sun neuvo tai vinkki ihmiselle, joka on vaikka unelmo joskus, että roolista, vaikka esimerkiksi Salatut elämät-sarjasta, tai että on tulossa vaikka, niin kun, tietää, että pääsee vaikka niin kun koekuvauksiin, niin millaisen vinkin sä antaisit niin kun tämmöiselle ihmiselle, että jos vaikka vähän niin kun jännittää tai että ei, että niin kun kannattaako, tai mistä ylipäätänsä voi niin kun saada infoa, että tulee tällaisia mahdollisuuksia, että nyt voi hakea? No ihan niitä infoja. Me laitetaan esimerkiksi tuonne Facebookiin, siellä on paljon niitä roolitusryhmiä, jonne kannattaa liittyä. Meillä on myös meidän oma ryhmä, semmoinen kuin avustajaksi salattuihin elämiin, missä myös haetaan sitten välillä niitä vierailevia rooleja, ilmoitellaan muistakin rooleista kuin avustajapaikoista, niin ensinnäkin kannattaa liittyä noihin ryhmiin tietysti. Joo. Ja toinen asia on se, että kun saat koekuvauskutsun, usein saat myös koekuvaustekstin, niin se teksti kannattaa opetella todella hyvin, niin se tavallaan tuo myös se varmuutta itsessään siihen tilanteeseen, niin se, että on ajoissa paikalla, niin se on aina tärkeää. Ja tavallaan tulee vähän sellainen reippa mieleen, vaikka jännittäisikin ihan hirveästi, niin siitä jännityksestä päästään yhdessä eroon, mutta tulee sellaisen reippaalla asenteella, niin se yleensä auttaa pitkällä. Kyllä, ja varmasti niin kuin, en tiedä miten voit kertoa, mutta oot nähnyt varmasti paljon, ketä on ollut koekuvauksissa, niin tuleeko jollain sellainen helposti sellainen yliyrittäminen? No, on niitäkin ollut tietysti, kyllä. Joo, niin se on sitten tietysti jännitystilanne, niin sä ihminen varmasti käyttäytyy ehkä eri tavalla, mutta voisin vaan helposti kuvitella, että semmoisia tilanteita, erilaisia tilanteita tulee vastaan aika paljon varmasti. Kyllä, kyllä, se on, ja sitten tavallaan aina, se on aina ihan täysin uniikki tilanne, että sitten aina esiintyjä ehdokas kerrallaan, niin mennään eteenpäin. Meillä ei ole mihinkään kiire, me varataan aina niin hyvin aikaa, että siinä kyllä kerätään, että se ei haittaa mitään, jos menee pieleen ja sitten otetaan uudestaan. Se on ihan normaalia, sitä käy täällä muutenkin. aivan varmasti. Hei, tiedäks kuule mitä Veera, me ollaan saatu kyssärit päätökseen, että aika meni aika siivillä, olisi varmaan pitänyt laittaa enemmän, mutta juttu luisti näköjään niin hyvin, että aikakin loppui melkein kesken. Oli aivan mahtavaa, että pääsit ja kerkesit vieraksi mun podcastiin, että oli todella hauskaa. Kiitos, oli mukavaa. Joo, ja hei, kaikkea hyvää sulle, pysy terveenä ja ennen kaikkea pidä kivaa töissä. Joo, kiitos samoin, mahtavaa. Kiitos sulle. Kiitoksia sulle ja palata. Hyvä. Kiitos, palataan. Morjens.